Heikki Tarvonen, sinut on tänään nimitetty Ilves Hoki Oy:n VT-toimitusjohtajaksi. Kerro vähän näistä neuvotteluista, joita ennen tätä päätöstä on tehty. No tietysti tämä tapahtuu aika nopeeta, mutta kyllä mä tunnen Ilves-taustaa pitkältä ja muuten, että niin kun mä oon aikanaan, olen Tampereelta tamperelainen ja pelannut jalkapalloa Ilveksissä ja muuten ja tunnen henkilöitä, mutta loppuksi tietysti tämä tapahtuu aika nopeeta, mutta ei tämä aivan harkitsematon teko tietenkään ole. Miten hyvin tunnet urheiluliiketoimintaa? No urheiluliiketoimintaa, yleensä liiketoimintaa tunnen tietysti oman taustani kautta, että ollut pitkään ulkomailla vastannut myynnin ja markkinoinnin maajohtajana liiketoimintatehtävistä. Ja miten urheiluliiketoimintaa, no tietysti sitä kautta, että kun on joskus sponsorointisopimuksia tullut tehtyä aikanaan, niin sitä kautta niin on liikunnassa tai urheilussa ollut kiinni, mutta niin kuin liiketoimintatausta on kyllä vahva. Ilveksen maine tällä hetkellä on hieman rapautunut erinäisistä toimista, mitä tässä on tapahtunut, millä mielellä otat tehtävän vastaan? No hyvillä mielellä, että Ilveshän pelaa hyvin, mitä mä oon katsonut viimeiset pelit, ja mun mielestä niin peli on todella hyvää ja oikealla asenteella mennään. Nyt täytyy vaan saada arki pyöriin hyvin, saada se kontrolliin, että meillä on enemmän aikaa pelata kunnolla, mutta tietysti niin täytyy ruveta katsomaan tarkasti kaikkea, miten voidaan paremmin Ilvestä tuotteena myydä ja markkinoida yhteistyökumppaneille. Mitkä ovat sellaisia ensimmäisiä asioita, mihin olet ajatellut tarttua? No kyllähän se tietysti niin kuin tutustua Ilveksen työntekijöihin, pelaajiin, joka on tullut tänään jo tehtyä, ja sitten tietysti yhteistyökumppaneihin, se on tietysti vielä kesken, mutta mä yritän mahdollisimman pian tutustua, eli ymmärtää, mitä tapahtuu, ja tarttua saman tien arjen rutiin, että niin kuin huomenna ollaan toimistolla, ruvetaan tekemään hommia, ja sitten katsotaan, kuinka nopeasti päästään eteenpäin. Millä mielin olet seurannut Ilveksen menestystä tässä alkukauden aikana? No hyvillä mielellä, koska Ilves on pelannut hyvin, niin kuin mä sanoin. Että jos olisi ollut vähän enemmän onnea, niin tietysti vielä paremmin, mutta mä uskon, että niin Ilves on ollut vielä nousun paikkaa tässä. Ja jos me saadaan kaikki taustahommat ja kaikki puhaltaan yhteen hiileen, mihin mä uskon vahvasti, niin, tähän näyttää todella hyvältä. Mikä on tässä vaiheessa viestisi faneille, jotka tietysti ovat tyytyväisiä siitä, että yksi askel on otettu, mutta odottavat innolla sitä, mitä jatkossa tapahtuu? No viesti on totta kai, että tulkaa nyt hallille, herra. Ilmeisesti katsoin, että Ilves pelaa hyvin ja taistelee hyvin ja saa hyvää viihdyttävää kiekkoa varmaan aikaan, että se on varmaan mitä tehdään ja me tehdään kaikkemme tietysti nyt taustajoukolle, että saadaan arki toimimaan ja ruvetaan parantamaan tietysti kommunikointia ja yhteistyötä ja ollaan avoin ideoille, että kyllä mun mielestä niin kuin fanina niin Ilves pelaa hyvin, että ei muuta kuin mukaan vaan.